Kiitos ja kiitos, että sain kutsun tänne myös tätä sosiaalityön näkökulmaa sitten tuomaan tuolta kuntatasolta. Itse olen tässä virkavastuulla toiminut vasta 7-8 vuotta, ensin vähän aikaa Järvenpäässä ja nyt olen tosiaan Tuusulan kunnan palveluksessa vammaispalvelujen päällikkönä. Ja sitä ennen on tuolta järjestömaailmasta myös kokemusta sekä ihan järjestötyöstä että luottamushenkilönä ja kuntoutuslaitoksissa palvelutuottajapaikoissa on myöskin työskennellyt. Että semmoista näkökulmaa. Ja Tuusulassa meillä on vammaispalvelun tiimi, tällä hetkellä 7 henkeä. Mun lisäkseni 2 sosiaalityöntekijää, 2 sosiaaliohjaajaa, palveluohjaaja, toimistosihteeri. Ja työryhmä täydentyy sitten maaliskuun alussa niin, että me saamme 2 tuetun asumisen ohjaajaa siihen. Ja sitten meillä on vielä toimintakeskus Kettunen, jossa on päiväaikaista osallisuutta tukevaa toimintaa kehitysvammaisille ihmisille. Täällä tänä näinä päivinä niin kun on tullut paljon sellaisia asioita, mitä tekisi mieli kommentoida. Ja sitten aina tämä tieto lisää tuskaa, eli se, että vaikka jotain asioita on mielestäni tehty aika hyvinkin siellä meidän kunnassa, niin sitten tulee aina esille niitä, että no voi, että tähänkin pitäisi ehtiä vielä paneutua ja näitä pitäisi ehtiä porukalla tekemään ja miettimään, että onko meidän lomakkeet ajan tasalla. No voi hitto, meillä on siellä se yksi ruksi, että työntekijä saa pyytää tietoja hakemuksen käsittelyyn. Ja tämmöisiä tulee niin kuin täällä koko ajan sitten esille. Ja sanoisin, että mä uskoisin, että esimerkiksi meidän työntekijöillä, jotka on pitkän linjan ammattilaisia ja kauan tehneet vammaispalvelutyötä, niin esimerkiksi tämmöiset määräajat ja muut niin kuin periaatteessa on kyllä ihan tuttuja ja tiedossa. Se, että onko aina resursseja niitä toteuttaa sitten siinä määräajassa, kun on määrätty, niin se on sitten eri juttu. Mutta sitten ne semmoiset asiat, mitkä ehkä tässä nyt sitten on siellä enemmän tällä hetkellä mietityttänyt esimerkiksi ihan tiimin keskusteluissa, niin sanotaan vaikka vastuu sellaisesta asiasta, joka liittyy toisaalta itsemääräämisoikeuteen, että meillä kun ihmisiä siirtyy koko ajan vähemmän autettuun asumiseen, esimerkiksi sinne omiin asuntoihin tuettuun asumiseen tiettyjen palvelujen turvin ja siellä sitten se elämä tietysti rakentuu omanlaiseksensa. Ja siellä voi tulla semmoisia asioita sitten siihen elämään, mitkä ainakin meidän sosiaalityöntekijöiden ja ohjaajien mielestä ei ole niin toivottavia. Siellä voi tulla vaikka päihteiden käyttöä tai siihen voi tulla semmoista ystäväpiiriä, joka meidän mielestä ei ole ihan niin toivottavaa. Niin se, että millä tavalla me siinä kohdassa, mikä se meidän vastuu on. Et me käydään välillä pitkiä keskusteluja siitä, että missä kohdassa pitäisi puuttua tai millä tavalla voi puuttua tällaisiin asioihin. Et jos palvelu on järjestetty, mutta asiakas siitä vaikka kieltäytyy, että ohjaaja ei saa tulla, hän tekee niin kuin haluaa. Että nämä on sellaisia, mitkä niin kuin todella mietityttää tällä hetkellä. Ja se, että millä tavalla niissä tilanteissa voi toimia. No, Jukka otti esiin tämän henkilökohtaisen avun ja sen työnantajien neuvonnan. No, se on yksi kans sellainen, mikä mun mielestäni tosiaan tässä vuosia on ollut, että kuinka paljon siihen on resursseja ja osaamista sosiaalityöntekijöillä. Me ollaan päädytty Keski-Uudenmaan kunnissa nyt perustamaan 4 kunnan yhteinen henkilökohtaisen avun keskus, joka tammikuussa aloitti toimintansa ja sinne on sitten tarkoitus tätä nimenomaan työsuhteeseen liittyvää neuvontaa jatkossa keskittää sijaispalkan maksajuuden lisäksi. On vasta niin alkuvaiheessa, että hyvä, että me saadaan nyt tämä palkkaruljan sitä sensitiksi pyörimään ja sitten ruvetaan miettimään sitä neuvontapuolen kehittämistä. Mutta siitä huolimatta se ei mun mielestäni niin kuin sitä sosiaalityöntekijöiden ja sosiaaliohjaajien vastuuta kokonaan voi poistaa. Eli siinä on edelleen sen arviointi esimerkiksi, että onko ylipäänsä ihminen kykenevä siihen työnantajuuteen ja yhdessä hänen ja hänen läheistensä kanssa sitä sitten miettiä.
Ja tuota, sitten miettiä niin myöskin niitä vaihtoehtoisia malleja, jos se ei onnistu. Et Tuusulassa on esimerkiksi ehkä sillä lailla poikkeuksellisen paljon vaikka kehitysvammaisia ihmisiä henkilökohtaisen avun piirissä, koska me on katsottu, että se on myös heille kuuluva palvelumuoto. Esimerkiksi ryhmäkodeissa asuvat saavat kyllä sen henkilökohtaisen avun siihen kodin ulkopuoliseen toimintaan, jos semmoista kokevat tarvitsevansa. Ja tärkeä on tietysti yhteistyö just tässä neuvontatoiminnassa henkilökohtaiseen apuun liittyen, niin Heta-liiton ja assistentti-infon ja operaatio itsenäinen elämä ja niin edelleen kanssa, että semmoista sitten tietysti tiivistetään ja harrastetaan. Tuossa Tapion puheenvuorossa tuli tämä valvonta, erityisesti ostopalvelujen valvonta, no se on yksi sellainen asia, mikä meillä ainakin myös hiertää ja tiedämme, että emme pysty tekemään sitä niin paljon kuin sitä pitäisi tehdä. Ja se pääasiallinen valvonta tapahtuu kyllä sen asiakastyön kautta, joko niin, että asiakkaat itse ottavat niistä epäkohdista yhteyttä tai sitten kun tehdään niitä palvelusuunnitelmien tai asumisen suunnitelmien tarkistuksia, niin siinä yhteydessä käydään sitten läpi, että miten ne palvelut ovat toteutuneet. Me käytetään hirveän paljon ostopalveluita, siis monia palveluntuottajia. Meillä oli viime kesänä tämmöinen vammaispalveluiden arviointi, ja siinä tämä konsulttiyritys antoi ehdotukseksi, että meidän pitäisi vähentää niitä palveluntuottajien määrää, että olisi helpompi valvoa, kun olisi vain ehkä yksi tai kaksi, eikä 20 palveluasumisen tuottajaa. No, ei ole minusta hyvä ratkaisu, koska tämä nimenomaan tarkoittaa, että meillä on hyvä valinnanvapaus niin kuin asiakkaille, että asiakkaille etsitään se hänelle sopiva palveluasunto, eikä vain sen takia, että se on A halvin tai B helpoin valvoa, kun kaikki asiakkaat on samassa talossa. Joo, mitäs vielä? No se, mitä on nyt myöskin, tai sanotaan, mikä on sellainen, mikä on aina esillä meidän tiimissä, niin on tämä yksilöllinen palvelutarpeen arviointi ja se yhdenvertaisuus, mistä eilenkin ainakin oli puhetta, että se ei tarkoita sitä, että kaikille samanlaiset palvelut, vaan palvelut sen mukaisesti, mitä kyseinen ihminen tarvitsee. Mutta toisaalta sitten se linja pitäisi, kun eri työntekijät tekee päätöksiä, että jos se on suurin piirtein verrannollinen se ihmisten tilanne keskenään, niin silloin suurin piirtein ne samanlaiset olisi ne ratkaisut ja ne palvelut myöskin, että tämmöinen linjan pitäminen siinä. Ja tuota, jatkossa varmaan sitten vielä enemmän, kun nämä alueet yhdistyy ja tuota kunnat yhdistyy. Et meillähän on alkanut myöskin tämmöinen järjestämiskuntayhtymä nyt Keski-Uudellamaalla, 6 kunnan yhteinen. Ja tällä hetkellä me kovasti nyt sitten teemme näitä toimintaohjeiden ja soveltamisohjeiden yhdenmukaistamista. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että työntekijöiden pitää ne sitten myös sisäistää, josta pääseekin seuraavaan aiheeseen, eli tämmöiseen, toisaalta tämmöiseen luottamuksen suoja-asiaan, että tuota, nyt sitten yhdenmukaistetaan niitä soveltamisohjeita, niin mitä se tarkoittaa myöskin asiakkaiden palveluille, että heikkeneekö jonkun palvelut, paraneeko jonkun palvelut. Eniten tämä tulee ehkä näkymään omaishoidon tuessa, jota tällä hetkellä nyt sitten yhdenmukaistetaan näiden 6 kunnan kesken, ja kun siinä kunnilla on ollut aika vapaat kädet tehdä niitä omia sovellutuksiaan, niin nyt jotkut häviää, jotkut voittaa ja kaikkien palvelut varmaan ja tuet sitten uudelleen arvioidaan. Mutta siinä varmaan mulla näyttää Sanna ihan sen näköiseltä, että nyt loppuu, niin asiakasosallisuutta pitää parantaa. Meillä toimii hyvin ehkä ja kohtuullisen hyvin näissä yksilötilanteissa palvelutarpeen arvioinnissa, mutta tämmöinen esimerkiksi asiakasraatityyppinen toiminta ja semmoinen laajempi niin kuin vammaisten ihmisten kuuleminen, niin se siinä kyllä saisimme ainakin meidän kunnassa parantaa. Kiitoksia.